Gigi Galli. Uimaali ajolinja jo erikoiskokeella 4 ja nyt sitten erikoiskokeella 5 italialainen. Siitä lähtee vähän leveäksi. Ai, nyt osuu pahasti. Gigi Galli. Giovanni Bernaccini, kartanlukija. Raju ulossa jo. Nyt tarvitaan nopeasti apua paikalle. Lääkintähenkilöstö totta kai on paikalla nopeasti. Ja kartanlukija ja kuljettaja saadaan autosta ulos. Gigi Galli kuljetetaan sairaalaan tarkastuksiin. Kartanlukija Bernaccini ei loukkaantunut, mutta Gigi Galli, hänen hän on loukannut lantiotaan, ilmeisesti lonkkaansa, ja hänet tullaan leikkaamaan vielä lauantaina vastaisena yönä, tiedottaa talli.